kuka tuo oli. Ja tässä on, joo, tässähän on tietenkin Natasha Gachnang, naiskuljettaja, sarjan ainoa naiskuljettaja, joka on Stefano Coletin kanssa tuossa tainnut osua. Hän saa kyllä pusun ilmeisesti. Numero 31 antaa tuollaisen lähtövauhdin, joka on João Urbano, eli portugalilaiskuljettaja. Ja kun Natasha siitä sitten liikahtaa, niin tuossa on tulos. Joo, Urbano tönäisee aivan kevyesti. Ja Natasha olisi ihan kunnossa, ellei hän lähtisi liikkeelle juuri ratkaisevalla hetkellä. Mäki ehti livahtaa sieltä välistä. Mika Mäki oli lähellä osua, mutta hän pystyi väistämään.